kaikille. Tervetuloa Ulrike by Hankin neulepodcastin toiselle jaksolle. Tässä jaksossa keskustelemme Veera Välimäen kanssa neulonnasta, neulesuunnittelusta ja muusta aiheeseen liittyvästä. Toivottavasti viihdytte. For you English speaking subscribers, I'm sorry this episode will be in Finnish only. I'm interviewing Veera Välimäki, considering her design career and knitting, and a lot of knitting related stuff will be discussed in this episode. We will try at some point to remake this interview in English, but I do hope you enjoy. Moi Veera! Moi Anki. Tosi kiva, kun mä sain tulla tänne sun työhuoneen vähän kurkkimaan ja keskustelemaan neuleista ja langoista ja vähän neule-elämästäkin. Kiitos, kun mä sain tulla. Tervetuloa ja olipa hauska, että kutsuit ja hauska aloittaa oikeastaan syksy. Nyt voi jo sanoa, että syksy, koska Joo. elokuussa mennään. ja niin aika. On hyvä, kun on vähän syksyisiä, ainakin neuleita mukana. Vähän, mulla on vähän puoli valmis. Mutta ennen kuin mennään tähän, niin mä halusin kertoa, että yksi syy, minkä takia halusin sun kanssa jutella, on se, että mä koen, että sä oot mahdollistanut ehkä neulomisen monille, koska sulla on niin helposti lähestyttäviä ohjeita. Tämä on nyt neulojan näkökulmasta. Mut mä haluaisin kysyä sulta, että mikä on se sun suunnittelufilosofia? No, ehkä mun se lähtökohta tosi usein peilaa myös tuohon samaan asiaan, että mä aina toivon, että se itse neulominen olisi mahdollisimman helppoa ja mahdollisimman mutkatonta. Ja että siinä ei neulojalle tulisi koskaan sellaisia, että tavallaan, että jos joku asia vähän heittää, niin että se ei haittaisi siinä lopputuloksessa. Jotenkin mun unelma on aina se, että ihan sama mikä lanka sulla on, niin ohje toimisi. Se olisi ehkä semmoinen niin kuin joku täydellinen neuleohje. Ja mun mielestä toimii aika usein. Mä oon kokeillut sun ohjeita aika monessa eri langassa. Ja se, että yksi ensimmäisiä, minkä mä tein, oli semmoinen, mitä löysin ensimmäisen kerran, kun kävin Jyväskylän neulefestareilla. Se oli, nyt en millään saa päähäni sitä ohjetta. Mä oon siis käyttänyt sitä tunikaa tosi paljon, semmoinen raidallinen tunika, missä on kontrastivärissä semmoinen neliö ja helma on V-muotoinen. Se on ehkä interpretationsista. Fast forward tai joku just tällainen. Just se. Ja mulla on aina ongelmia, koska mä en mielestä semmoisena fast forwardina, vaikka se ehkä onkin, se on helppo neulottava. Mutta se juttu oli se, että se mallineula, minkä mä näin, oli tehty DK-paksusista. Ja mä otin fingeringin. Ja se toimi. Uskomatonta. Joo. Koska muistaisin myös, että mä oon ehkä neulannut sen fingeringua. Mun mielestä oikeastaan fingering, mutta siinä oli käytetty. Mahtavaa, että ohje voi toimia noinkin. Ja. Ja vielä tällainen niin kuin, tavallaan istuva tunika, kyllä. Jossa koolla on aika paljon väliä, niin ihan mahtavaa. Mun mielestä se on, niin kuin, niin, se on ehkä työläsmalli, koska siinä on paljon neulottavaa, mutta se on todella mukava. Ja ajattelin, koska olin aika uusi neuloman ylhäältä alas, että se oli se, mikä niin kuin jotenkin avasi mulle sen koko tekniikan ja mitä hyötyä sulla voi olla, kun neulot ylhäältä alas. Kyllä. Et se oli semmoinen, että nyt kaikki natsas mulla. Ja se on semmoinen mulle lohtuneulema, että sä haluat varmaan kuulla se. Ihanaa. Se on se, kun syksy lähestyy ja sitten vedetään se päälle ja sitten ollaan trikoot jalassa kotona ja vaan on hyvä olla. Ja mun mielestä neulominen on semmoista. Semmoista, en mä tiedä, hyggeilyä tai hyvinvointia ja kaikkea tämmöistä. Joo, kyllä munkin mielestä siinä yhdistyy niin moni hyvä asia neulomisessa, että olisi vaikea kuvitella päivää ilman neulomista. Tai ilman jotenkin joko valmiin neuleen kanssa. Mm.
toimimista, tai, mutta myöskin ihan tätä peruspuikkojen kilinää. Tietenkin mun työssähän se on vähän pakko neuloa, jos meinaat saada joskus jotain valmiiksi. Mutta vaikka ei olisi työtä, niin kyllä en tiedä, koska olen viettänyt päivän kokonaan neulomatta. Mulla on pakostakin joitakin semmoisia, mutta kyllä mä huomaan sen sitten mun mielialassa, että se ei ole hyvä juttu. Mutta silloin mä teen, niin kun mä teen tämän paidan kanssa koko ajan tässä, mä hiplailen sitä. Langassa on jotain semmoista hyvin, tai villassa semmoista hyvin lohduttavaa ja tämmöistä niin kun, ja mun mielestä voimaa antavaa. Ja olen jopa viime aikoina lukenut, että tässähän kun tekee käsillä, niin ihmisen elimistössä erittyy mielihyvähormonia. Ja myöskin dopamiinia ja kaikkea tämmöistä, kun onnistutaan. Tosin kyllä, voi olla se kontrastikin, että joutuu pakittamaan ja ripimään auki, niin kuin tämänkin kanssa on tapahtunut monta kertaa. Mutta se on se osa sitä prosessia. Se on, ja sekin aina opettaa. Mm. Ja tavallaan myöskin semmoista ehkä sitkeyttä, pitkäjänteisyyttä, mitä nyt ehkä meidän elämässä aina ei ole ihan tarpeeksi. Ei. Ja sitten on myös lohdullista mun mielestä neulomisessa, että jos joku menee pieleen, niin ei mitään, purat ja teet uudestaan. Joo, koska jos sä ompelet, niin se ei tapahdu. Se ei tapahdu. Niin, että kyllä joo, tämä on musta niin ehkä yksi neulomisen hienoimmista puolista, että se materiaali, sä pystyt uudelleen käyttämään sen tosi monta kertaa, kunhan lanka on. Ja se työ voi kulkea mukana. Kyllä. No miten sä, niin kun, jos ajattelen, että tämä on sekä sun elämäntapa, harrastus ja sitten työ, mikä tuo leivän pöytään, niin onko sulla niin kun erillisiä työneuleita ja sitten vapaa-ajan neuleita, mitä sä teet? On, siis ihan selvästi. Joo. Ja kaikki, millä, suurin piirtein kaikki, millä on joku deadline, niin ne menee heti sinne työneule-osastolle. Ja sitten kaikki muut on enemmän tai vähemmän sitten hupineuleita. Mm-hmm. Et näin se vaan menee. Mutta se ei sitten, mä oon miettinyt, että onko se, että vaikka mä niinku jaottelen ne näin selvästi kahteen eri kategoriaan, niin onko se itse työ mulle jotenkin erilaista? Ja ei se nyt sitten välttämättä ole. Että vaikka se mun mielessä onkin, niin se itse toiminto tai työskentely on kuitenkin niin samanlaista. Että mun mielestä ne hyödyt on myös niissä stressityöneuleissa. Joskushan se on niin, että jos ei ole deadline, niin sitten on vaikea saada asioita tehtyä. Ainakin mulla on niin. Koetko sä, että se on just näin? No on. Varsinkin mulla käy helposti niin, että mä innostun tosi paljon jostain ideasta ja sitten mun pitää heti päästä toteuttaa sitä. Ja kaikki menee tosi hyvin siihen asti, kunnes mä näen, että tästä on tulossa hyvä. Ja sitten mun innostus saattaa lopahtaa. Mm-hmm. Että tavallaan kun ne ongelmat on kaikki ratkaistu, niin sitten mä haluan jotain muuta. Eli sä oot semmoinen haasteista elävä neuloja. Selvästi. Ja sitten se purtaminen ja se helppo osuus ei ole ihan sun makua. Ei, mutta sitten on onneksi tällaisia tilanteita. Esimerkiksi tämän nyt nappasin tuolta pöydältä. On varmaan taas puolisen vuotta odottanut tätä päivää, jolloin mä voin ottaa tämän esille. Ei mitään deadlinea. On tulossa tosi kiva tällainen perussyyspaita. Ajattelin tehdä just vähän semmoisen pidemmän. Mä oon pakko hiplata tätä lankaa. Sannes Garnin Börstedt Alpakkaa. Tämä on aika ihana. Superkiva lanka neuloa ja käyttää ja just sellainen lohtuneule. Parhaimmasta päästä. Niitä tarvitaan aina. Kyllä, mutta ne ei valmistu, kun niissä ei ole enää sitten haastetta. Se on mun tämä suurin ongelma. Mulla on ollut listalla pitkän aikaa semmoisia simppeleitä arkivaatteita. Esimerkiksi Petit Nitsin se V-aukkonen, hyvin yksinkertainen. Siis mä muistan kuvia, mä en muista nimiä. Mä samaan toi musiikin kanssa. Mä muistan sen melodian, sen kappaleen ja mä voin niinku kelata sitä päässä, mutta en muista koskaan bändiä ja esittäjää ja kappaleen nimeä.
Mut semmoinen, mikä niinku tuntuu siltä, että suurin piirtein kaikki ovat neuloneet. Hyvin yksinkertainen ei ole. Käyttökelpoinen, mutta ei nappaa edes aloittaa, koska siinä on pelkkää sileätä. Aivan. Ja se mikä mun niinku mielestä ehkä pitäisi mun mielenkiinnon yllä, on se VAO, kun neulominen, se neulotaan ylhäältä alas. Ja sitten kun se on valmis, niin se saattaa jäädä. Voin samaistua kyllä tähän ihan täysin. Joo. Sitten se pitää vaan aloittaa ja sitten ottaa se mukaan kaikkiin sellaisiin tilanteisiin, missä sulla ei ole mitään muuta neulottavaa kuin se. Niin sitten se edistyy. Joo. Mä siis rakastan kaikenlaisia pintaneuleita ja semmoista, että jotain tapahtuu koko ajan, niin tämä kamelia, niin sehän, se on nyt keskeneräinen vielä, mutta mä tykkäsin tosi paljon siitä, että kaavio jäi päähän heti ja sitten mä saan neuloa ja sitten tuntee tämän tekstuurin ja struktuurin näpeissään koko ajan. Ja tässä myös tämä lanka. Mikäs lanka tämä nyt on? Tämä on tätä suomalaista karstavilla lankaa. Sitä ei ole mun verkkokaupassa vielä. Se tulee sitten, kun kaikki on värjätty. Niin tämä on Ambra Worst, eli tämä on paksumpi versio siitä Ambrasta. Ja siis tämähän tulee olemaan todella hyvä. Tämä pitää tämän muodon hyvin. Ja, kyllä. Ja Mä en tiedä, mun mielestä ihmiset vierastaa karstavilla lankaa liian paljon. Se pehmenee käytössä. Se pehmenee tosi paljon ja sitten tää on kuitenkin kevyempää. Mm. No toisaalta se on lämpimämpää. Ja se on myös lämpimämpää, koska sinnehän on ilmataskuja enemmän. Mm-hmm. Mut siis no. aivan ihana tää väri. Kyllä, just tähän vuoden aikaan, kun alkaa kaikki syysneuleet polttelemaan, niin aivan täydellinen. Nämä tämän tyyppiset värit on aina ollut mun niinku semmoisia go-to-värejä, mutta nyt mun oma väritys on vähän muuttumassa, niin nyt musta tuntuu, että tämä ehkä on ihan optimaalinen. Se sopii aina. Mutta tässähän on tämä alkuperäinen neule, ja onhan tämä tuntuma ihan eri, kun nyt onkin neulottu aran vahvusesta pelkästä merinovillasta, niin kyllä valuu alaspäin. Tämä on se metsänkulkijan versio ja tämä on toimisto. Joo, niin on. Joo. Mutta tämä on aivan loistava. Tässä on niin kauneet nämä. Tämä on niin kaunis vaaleanpunainen, ettei mikään. Ja mun pitää sanoa, tässä oli mä en tätä Tubular Cast Offia ole tehnyt kauhean paljon. Tietysti tässä mun versiossa, niin tämähän nyt ei ole vielä blokattu, niin tämä on vähän rouheempi. Ja mä mietiskelen nyt, että onkohan mä niinku laittanut tavallaan silmukat väärällä puikolla, että jos mä vielä aukaisisin ja tekisin tämän uudestaan, niin tässä on tämmöinen raja tässä. Joo, siinä on vähän niinku jäänyt löysäksi sitten kuitenkin. Joo, ja se on merkki siitä, että mä en ole tehnyt tätä tarpeeksi. Mä mietiskelen koko ajan, kun mä oon semmoinen kiristäjä, että jos mä nyt kiristän, niin sitten tulee ihan pelti eikä jousta. Ja sen tarkoitushan on, että se joustaa vähän. Kyllä, ja mutta sitten toisaalta sen on myös tarkoitus niinku koota se, että jos huomaa, että se on kuitenkin aika, kun sitä vähän venyttää, niin huomaa, että täällä missä on ne kerrokset, missä olet tavallaan joka toisen neulonut, toisen vaan nostanut. Niin sehän luo siihen sellaisen vähän kireemmän reunan, joka myös pitää sen yhdessä. Mutta tässä mä näen semmoisen ihan pienen, mä en usko, että se näkyy tuonne kameraan. Tässä on se, mikä mulla näkyy pykälänä tai semmoisena viivana, niin tässä on se kohta. Jep. Eli joo, tämä on hyvä niinku nähdä ja verrata, aina oppia sitten tietää, niinku etenkin kun on joku uusi tekniikka, niin sitten saa vähän vinkkiä. Kyllä, ja sitten tämä on kyllä ehkä niinku tosi monet neuletekniikat on jotenkin niin simppeleitä, niin tämä on ehkä vähän sellainen, että missä se, että kun tavallaan tehdään hommia pelkällä neulalla, eikä oikeastaan enää puikoilla niin paljon, niin sitten on musta jännä, että miten sä kiristät sen just oikean määrän, että et liikaa, et liian vähän, niin se mun mielestä ainakin kestää hetken, että mulla toimii se sukkien kärjessä aivan loistavasti, mutta mä en ole tätä bind-offia tehnyt niin kauheasti. Mutta koko ajan oppii, ja se, että se, mikä mulla oli alussa tosi iso ongelma, kun olin aika uusi neuloja, niin se purkaminen. Mutta se on yksi tärkeimpiä asioita. Mutta mähän olin niin pettynyt, mä saatoin heittää jo nurkkaan ja sitten oli vaikka vuoden. Ja muutaman semmoisen
ison työn olen kyllä purkanut, koska olen niin suuri mielipaha. Se on sitten ihan ok mun mielestä. Ja sitten se lanka tulee hyötykäyttö johonkin muuhun. Kyllä. Kun joku ei toimi, niin ei toimi. Mutta se, että mä oon oppinut, että korjataan virheet. Mm. Sitähän, jos sä pystyt elämään virheen kanssa, niin fine, sit se voi jäädä. Mutta mä oon kyllä löytänyt itsestäni semmoisen aika tarkankin puolen. Joo, en mä, tai se on jännä, miten se silmä, että jos siellä on vaikka pienikin virhe, ja kun sä itse tiedät, missä se on, niin sä näet sen joka kerta. Mm-hmm. Se on ihan uskomatonta, mm-hmm. ja sitä vältsi harjaantumaton silmä huomaa yhtään samalla tavalla, mutta sitten kun sä itse näet sen joka kerta, niin pakkohan se on korjata. Joo, ja tunnustetaan nyt saman tien tässä kohtaa on jokin virhe. Mä yritän pingotuksessa vähän korjata ja vääntää. Mulle tuli mieleen semmoinen tekniikka, kun on 100% villaa. Jos sitä höyryttää tarpeeksi kauan, niin ne villakuidut stabiloituu ja ottaa uuden muodon. Ja se on pitävä se muoto. Totta. Se on aika hauska. Silloin kun mä opiskelin artesaaniksi, niin tein semmoinen haitarihuivi. Se oli todella, todella hauska. En uskonut, että se on mahdollista se niin kuin tavallaan tehdä pliseeraus. Niin, kudottuun kankaaseen, mutta ne on vieläkin siellä ne vikit. Ja ne poistuu vasta sitten, kun mä höyrytän sileäksi. Niin uudestaan. Se on jännä. Ja joten mä ajattelin, että mä ehkä testaan sitä, koska kun mulla tuli se idea, niin mä en nyt näköjään pysty päästään irti siitä. Joo. Ja jos se ei toimi, niin sitten tää menee purkuun, koska se ei haittaa, kun tää on niin ihana neulottava. Tää on siis ihan loistava. Ja neuvotuksessa vaatteissa sehän on se, että ehkä sä kuumenet vähän, kun ongelmia ymmärtää ohjetta välillä. Eli tähän lämmittää moneen kertaan. Kyllä. Mutta tässä oli se yksityiskohta, mikä mun mielestä oli niin loistava. Ja se on se, että tuo olka on muotoiltu lyhennetty kerroksi. Joo, ja vielä silleen, että on tavallaan on muotoiltu ainoastaan etuosa, että takakappale oikeasti neulottiin ihan suoraksi neliöksi ja sitten vaan etupuolta nostettiin. Ja se toimi kyllä yllättävän hyvin. Joo. Tässä on tietty se etu, että kun on vähän niin kuin tommoinen hartioista tavallaan, että on lasketut hartiat, eli on enemmän tilaa tehdä niitä lyhennettyjä kerroksia, niin se muotoilu on myös helpompaa. Että jos olisi istuva takki, niin se ei ehkä ihan samalla tavalla toimisi, mutta tällaisen niin ajattelin joskus kokeilla uudestaan. Ehdottomasti, siis toi oli hyvä. Ja vaikka mä tein tästä, valitsin semmoisen koon, missä ei ole niin paljon väljyyttä, niin tää on mulle suht istuva. Mutta tää istuu todella hyvin, kun mä testasin tätä päälläni. Että tässä oli todella hyvä se muoto, se on ihan kuin mulle tehty, että kiitos vaan. Mukava kuuli, siis ja ihanaa, että on myös hieno nähdä, että se sama istuvuus, joka varsinkin tällaisessa vähän laskeutuvammassa langassa, niin toimii tosi hyvin jo ja sen näkee. Mutta on hyvä, että se toimii myös ei niin laskeutuvassa langassa ihan yhtä hyvin. Joo. Ja tämä niinku jotenkin, siis mähän nyt aina on tykännyt palmikoista, mutta mun mielestä ne tuo aina siinä langassa sen parhaimman ominaisuuden esille, että se antaa sen langan loistaa. Mutta olen myöskin huomannut, että yksisäikeiset ei ole hyviä siinä. Joo, ei. Että se tarvii sen monisäikeisen langan ja aika semmoisen pyöreän langan, että se toimii. Kyllä. Mutta tämähän on hyvin niinku perinteinen, vaikka malli on niinku moderni ja vähän kropattu, mutta hyvin perinteinen paita. Ja mun suunnitelma tälle on se, että mä menen ensi vuonna reissuun Shetlannin saarille, niin sit se on päällä siellä. Ihanaa. Joo, se on semmoinen. Ja sitten tässä oli mun mielestä hyvä juttu se, että hihat ei ole semmoisia ylileveitä. Mm. Mulle se on usein ongelma. Mulla on aika kapeat kädet verrattuna muuhun kehoon, niin isoissa koissa on yleensä niihin väljät hihat, että joutuu vähän laskemaan ja modaamaan itse. Sitten jotenkin aina ei sitä jaksaisi tehdä. Tämä oli mun mielestä tosi hyvä juttu. Joo, mäkin kyllä olen tosi paljon tykästynyt vähän sellaista, tai tavallaan tuntuu, että jos sulla on jo väljyyttä vartalossa, niin sitten mä haluan vähän ehkä jotenkin pitää sitä hommaa kasassa. Se tasapainottaa. Usein just niillä, niin vähän kapeammilla hihoilla. Vaikka kyllähän nyt huomaa selvästi, että ainakin viime vuoden, parinkin vuoden aikana, niin selvästi ollaan menty sellaiseen niin kuin tosi
isoon muotiin tavallaan, että hihat on isoja ja kaikki tuntuu, että on väljyyttä enemmän kuin tarpeeksi melkein neuleessa kuin neuleessa. Joo, mä yleensä valitsen yhden koon pienemmän silloin, koska sit kun on paljon massaa tässä edessä ja vatsan seuduilla ja muuten niin kuin tämmöiset hammastikkujalat ja kädet, niin se näyttää niin hassuut, jos sitten on vielä iso paita, niin se lisää sitä massaa jotenkin siihen kehoon, ja mä en välttämättä sitä halua. Kyllähän se nyt vähän on niin, että mitä muutkin on puhunut, on se, että jos katsoo sitä, minkä mallinen se suunnittelija on, niin sitten löytää ehkä ne parhaimmat, koska se on tosi vaikea suunnitella eri malliselle keholle. Sä tiedät sun omat mittasuhteet ja miten ne toimii ja mitkä vaatteet toimii itsellesi, mutta sitten on vähän vaikeampi varmaan eri kehoille suunnitella. Kyllä mä uskon, että jos varmaan on ihan perää. Sanotaanhan, että kaikki myös maalaa aina omaa kuvaansa. Ja niinhän se kuuluu tehdäkin, koska sit tulee semmoista aitoa mielestäni, niin kuin, että et sähän voi ruveta kopioimaan muita, että tuosta lähtee se ydin. Se joo, juttu. Ja kyllähän sun pitää tavallaan, tai olisi hassu tehdä sellainen paita, että et itse haluaisi käyttää. Että onko se silloin niin kuin... Ethän sä edes pysty neulomaan semmoista. Niinpä. Mitenköhän nämä oikeasti kaupalliset vaatesuunnittelijat tekee sen, koska he joutuu suunnittelemaan laajoja mallistoja isoille firmoille, mitkä he ei välttämättä itse käyttäisi. Kyllä sekin kertoo jonkunnäköisestä ammattitaidosta. Mulle tämä on niin tunnepuolen asioita. Ihan mielenkiintoisia eroja. Mm-hmm. Mutta sulla on se vapaus päättää itse, mitä sä suunnittelet, eikö niin? On, kyllä. Mm. Tosi pitkälle. Mutta onhan se niin sitten myös sit se kääntöpuoli, että tarjoako sitä tarpeeksi vaihtoehtoja. Tavallaan, että sitten jos huomaa, että mitä enemmän aikaa kuluu, niin onko tavallaan vielä yhtä ajankohtainen tai löytääkö ihmiset sellaisia malleja, mitä ne haluaa neuloa, niin kyllä se kuitenkin vaatii varmaan jonkunnäköistä uudistumista, vaikka tietenkin yrittää pysyä tai niin kuin jatkaa suunnittelemaan sellaisia malleja, joiden takana voi myös itse seisoa. Ja se tuotekehitys nyt ei ole mikään helppo asia, kun siinä pitäisi olla se kristallipallo, että tietää, mitä ihmiset haluaa. Mun mielestä se on hirveän vaikeaa, että mä nyt värjään lankaa, mutta se, että arvata, että mikä väri menee ja mikä ei. Musta tuntuu, että pitää antaa ihmisille myöskin aikaa vähän makustella. Et nyt tänä vuonna on mennyt semmoisia värejä, mitkä loin viime vuonna ja ajattelin, että tämä oli ihan susi ja pommi. Mutta nyt ne on ruvennut liikkumaan, niin koskaan et tiedä. Ja no, yksi mun tuttava sanoi, mutta johtuukohan se siitä, että sä olet aikaas edellä. Sitä mä en usko. Mutta tämä on hyvin mielenkiintoista. On, ja sitten varsinkin niin kuitenkin tuntuu, että muodin alalla, niin kyllähän tavallaan ne asiat tulee uudestaan ja uudestaan. Joo. Vähän vaan muokattuina, mutta kuitenkin samat jutut, mitkä oli joskus. No nyt jo vissiin 2000-luvun alussa, ne on nyt taas muodissa, niin onhan se aika. Mä olin vähän kauhuissa, kun 80-luku teki tuloaan takaisin. Niin. Olihan siinä muotokielessäkin hyviä asioita. Vaatteet oli ainakin mukavia. Kyllä. Mutta vähän liian nopeasti kyllä mun mielestä nämä syklit menee. Kyllä se vähän siltä tuntuu. Ja varsinkin ehkä tällaisen aikana, jona vaateteollisuus kuitenkin tuntuu, että vaan tulee uutta ja uutta ja uutta ja mikään ei kestä käyttöä, niin se nyt ei ehkä sinänsä koske tätä meidän alaa, jossa kun se yhden neuleen neulot, niin se ei olekaan ihan vitosella ostettu ja viikossa tehty, vaan useimmiten aika paljon pidemmän ajan projekti. Mulla on kyllä kriittisyys noussut aika lailla. Katon, mitä materiaalia se vaate on ja sitten valikoin tarkkaan, että onko tämä nyt sitten semmoinen malli,
mitä tulen käyttämään, sopiiko se. Ja jotenkin niin kuin mietin myöskin sitä tuotantopuolta, kun niitä vaatteita tuotetaan niin paljon. Mm. Ja se hintataso ei oikein ole suhteessa siihen tuotantoon. Että miten ihmeessä joku teepaita voi maksaa 5 tai 10. Et kaikki portaat kuitenkin tarvitsee oman osansa siitä rahasta. Niin eihän se työntekijä saa siitä kovin monta senttiä. Ja se on mun mielestä niin jotenkin surullista, että meidän taju siitä, mitä vaatteen pitäisi maksaa, on lähtenyt totaalisesti. Kyllä. Kun miettii niin kuin silloin, kun mä oon ollut teini-ikäinen, niin farkuthan maksaa, oliko se 100 markkaa tai jotain tämmöistä. Mm. Ja suhteutettuna tähän päivään, niin voidaan ehkä sanoa, että se olisi sitten saman verran. No joo, jotkut farkut maksaa, mutta sä voit 30-40 löytää halpafarkut. Kyllä. Niin se suhde siinä ei ole ihan kohdillaan. No mitä sä mietit tätä eettisyyttä ja tuotantoa, kun sä suunnittelet? No toi on hyvä kysymys. Mä oon myös miettinyt sitä, että vaikka tää onkin pidempi projekti, niin kuin tavallaan, että nämä mitä neuleohjeet, jos sä ostat neuleohjeen, niin se ei ole ikinä mitään pikamuotia. Mm. Mutta silti mä mietin, että jos mullakin tulee niin kuin ohjetta ohjeen perään, niin onko mä kuitenkin yksi ratas siellä isommassa bisneksessä, jos niinku pyritään pitää ihmisille, että tee uusi paita, tee uusi villatakki, tee uusi se ja se ja se. Niin mä en ole koskaan miettinyt niinku, että mä oon vaan ihaillut sitä, että ihmiset suunnittelee kauniita neulevaatteita ja pystyy tuottamaan niitä ohjeita, kun itse vähän rämpii siinä miettiä, että miten voisiko minä joskus ehkä tehdä jotain. Ja tiedän, että se on, mä oon kokeillut vähän ja se on hyvin työlästä. Niin. Sehän on ja eihän tämä ole niinku missään mittakaavassa verrattuna johonkin oikeisiin muotijätteihin. Niinku. Mutta ei sen kuulu ollakaan. Eikä sen kuulu ollakaan, mutta silti mä tunnen sellaisen pienen piston sisälläni, että pitäisikö tehdä jotenkin vielä laadukkaampaa ja pitäisikö mulla olla vaan joku yksi ohje, jonka pitäisi riittää tyyppisesti. Mutta nämä on näitä asioita, mitä ihmisen täytyy selvästikin vaan miettiä ja jokaisen sitten tehdä ne omat ratkaisut. Mutta tämä on ehkä se mun. Ja sitten totta kai mä nyt haluan niinku tukea hyviä lankoja, lähilankoja, laadukkaita lankoja, tai niinku sellaista tuotantoa, joka pitää tämän homman niin kestävällä tasolla kuin se voi olla. Mutta silti totta kai mäkin haluan, jos on joku uusi ihana lanka, niin mullekin tulee se, että pakko saada neuloa tuosta jotain tai joku uusi, mikä ikinäkään. Niin onhan tässä sitä samaa elementtiä, mikä on meidän yhteiskunnassa. Mutta toisaalta kyllähän se, että sä kokeilet uusia lankoja, tarkoittaa myöskin sitä, että sä teet semmoista materiaalitutkimusta. Totta kai. Ja mikä toimii ja mikä kestää. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja sitten kun mä ajattelen, kun sä sanot siitä tuotannosta, että sä etsit jotenkin, tai että sulla on se ajatus, että sulla pitäisi olla se yksi täydellinen ohje, mikä soveltuu kaikkeen, niin ei se nyt välttämättä ehkä toimi. Niin. Mutta se, että kyllähän sä mahdollistat hyvin monelle semmoista slow fashion ja omien vaatteiden tuottamista ilman, että tarvii ostaa kaiken maailman koneita. Ja sillä tavalla, että sä mahdollistat semmoisen kestävän kehityksen myöskin suunnittelemalla hyviä malleja, mitkä kestää ajan hammasta. No sehän tietenkin olisi se päämäärä. Mm. Mm. Mä ennen tätä haastattelua niin kävin vähän läpi sun ohjeita. Mullahan on vaikka kuinka monta. Ihana käydä rakarissa aina selaamassa. Ja katsoin niitä vähän vanhempia ja niitä uudempia. Ja mä en näe niiden välissä niinku sellainen ero, että se on hyvin semmoinen jatkumo. Ja ajattomuus mun mielestä kuvailee sun ohjeita. Mikä on se inspiraation lähde sitten? Oletko miettinyt sitä? Siis on. Ja sit musta tuntuu, että mä vastaan aina vähän, musta tätä myös kysytään multa aika usein eri lähteistä. Niin
aika isona osana selvästi on se semmoinen käytettävyys. Mm. Että mitä tahansa mä suunnittelenkin, niin se palvelee sitä tarkoitusta. Että se pitää lämpimänä, sitä on mukava pitää päällä, se näyttää kivalta. Ja sitten mä huomaan myös, että toinen, mistä mä selvästi tykkään tosi paljon, on se, että mun neuleista pystyy jotenkin nähdä, että mitä siinä on tehty suht helposti. Mm. Esimerkiksi just vaikka tämän paidan, tämä takaosa, että siellä on ihan suora linja ja sitten muotoilut on tehty lyhennetyillä kerroksilla, että senkin tästä aika selvästi näkee. Niin se on mulle selvästi sellainen yksi lähtökohta. Ja sun ohjeessa on usein joku, ei välttämättä niin iso, mutta ainakin joku pieni juttu, mikä tekee siitä jotenkin erityisen mun mielestä. Joku tekniikka tai joku niin kuin ajattelutapa siitä niin kuin värien käytöstä tai muodon käytöstä, niin se on mun mielestä kiva. Ja kun on helppo seurata ja helppo lukea. Mukava kuulla. Se on myös musta niin kuin mun unelma on myös kaikessa tässä, että mitä yrittää niin kuin tehdä silleen helppokäyttöiseksi, niin mä huomaan, että mä vedän sen aika välillä äärimmilleen. Mm. Että mä toivon myös, että mun ohjeet, että mitä vähemmän mä käytän sanoja, mm. niin sitä parempi se ohje mun henkilökohtaisesta mielestä on. Joo, ja mä oon yrittänyt vähän kirjoittaa pari ohjetta, ja sehän ei ole mitenkään helppoa kuvata se, mitä tapahtuu sun käsissä sanoilla. Ei olekaan. Ja mulla on nyt työn alla semmoinen huiviohje, mitä tehtiin yhden kaverin kanssa, kun mentiin Gotlantiin yhden porukan kanssa, niin niille matkailijoille. Ja siinä on se loppukohta, pitää työstää vielä. Ja auta armias, kun mä menin Lottalle lupaamaan, että mä käännän sen suomeksi. Ja sit Helteissä iltasi ennen Jyväskylän neulefestareita käänsin pieniä pätkiä. Ja pitää sanoa, että Lotta on urhea nainen. Kirjoititko ohjeen ruotsiksi vai englanniksi? Alkuperäinen on ruotsiksi, mutta mä huomasin, että mulla ajatusprosessi lähti englanniksi, koska mä neulon niin paljon englannin kielellä. Joo. Ja englannin kieli on mun mielestä semmoinen täydellinen neulontakieli, kun siellä on hyvä termistö. Ja se, mitä sä sanot yhdellä lauseella englanniksi, niin sä saatat tarvita ruotsiksi 3 lausetta ja vielä lyhennysten selittelyä ja kaiken maailman juttuja. Ruotsi on hyvin semmoinen ei niin eksakti kieli. Suomen kieli taas on eksaktimpi ja ehkä helpompikin välillä. Mutta tietyt asiat on vaikea myöskin sanoa suomeksi, kun mitä englanniksi olisi helpompi. Kyllä, joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mm. Ja ehkä tykkään just niistä siitä englannin sellaisesta vakiintuneesta, varsinkin just kaikista lyhenteistä. Mm. Niin kyllä mäkin kirjoitan kaiken ensiksi englanniksi ja sitten käännän suomeksi, jos on tarvis. Useimmiten jätän kääntämättä. Mutta suurin osa sun ohjeesta on englannin kieleksi. Joo, kyllä. Niin siitähän voi tulkita, että se englannin kieli on nyt sun työkieli ja neulontakieli. Mä en välttämättä aina tiedä, mikä näistä suomi, englanti vai ruotsi on se, millä mä toimin parhaiten. Että se riippuu tilanteesta aika paljon. Mm. Ja on vaikea valita sen kielen välillä. Se on jännää. Ja sitten joskus ne sekoittuu, kun puhuu. Onko sinulla jotain tämmöisiä niinku muotoilija-esikuvia tai suunnitteluesikuvia? Suunnittelija, no ehkä mikä inspiroi? On, ja ne on ehkä sitten tuolla arkkitehtuurin puolella, että mä oon nyt jotenkin aika suuri Aino Aaltofani, myöskin kyllä Alvar Aaltofani. En yhtään ole yllättynyt. pienestä pitäen. Mähän oon itse asiassa Noormarkussa asunut lapsuuteni siellä Villamairean huudeilla. Niin en tiedä miten, mutta se on jotenkin myöskin mulle sellainen tosi läheinen muotokieli, että ne on ehkä se mun. Ja sitten kyllä mä arvostan myös tällaisia muita modernistisia arkkitehtejä ihan. Kyllä sen näkee sun suunnittelutyöstä.
Mä oon ehkä enemmän semmoinen jugendajan ihmeensä, arts and crafts, art nouveau. Ehkä se näkee mun väreistäkin. Sen kyllä näkee sun väreistä ihan selvästi. Ja se, että et niinku mulla on vaikea silloin aikoinaan, kun entistä asuntoa rempattiin, niin mähän olisin halunnut kaiken maailman kivoja tapetteja, ja ne oli niin vaikea löytää, koska kaikki oli niin tyylipuhdasta, semmoista suomalaista Alvaralta. Se ei ole koskaan ollut ihan mun juttu, mutta sitten mä tykkään näistä sun suunnittelemista niin hyvin. Mä oon ruvennut miettimään, että onko mun kuitenkin semmoinen pieni Alvaralto-fani mun sisälläni. Ihan varmasti. Mm. Ja käyttöesineitähän on joka kodissa melkein. Mutta niin sit mä oon miettinyt nytkin, kun käytiin siellä Gotlannissa Ruotsin puolella, niin se muotoilukieli, meitä erottaa pienin lätäkkö, mutta se muotokieli on niin erilainen. Niin on. Se on uskomatonta, miten se voikin olla niin erilainen. Mä oon aika samanlaisia, mutta silti niin erilaisia. Ja jotenkin Ruotsissa ehkä ammennetaan enemmän siitä almuugekulttuurista, eli talonpoikaskulttuurista. Ja sen näkyy siinä, että sitten on ollut tämä Svensk Ten iso design-talo, mikä on määrittänyt aika paljon sitä muotoilukieltä siellä. Ja meillä taas on ollut Iittala, Nuutajärvi ja kaikki nämä aika modernistiset. Ja ehkä sotakin vaikuttaa tässäkin, että piti tehostaa ja olla simppeliä. Joo, ja sitten varmasti myös ne resurssit. Mm. Että kun rahaa on ollut vähän, materiaalia on ollut vähän, niin sitten ollaan tehty se, mitä niillä ollaan niin kuin vaan saatu tehtyä. Ei siinä nyt sitten aina ole mietitty mitään ikkunapokien koristeellisuuksia tai... Mm. Vaan että on tehty talo, joka pysyy pystyssä ja toimii. Joo. Kyllä. Jotenkin semmoinen luonnonläheisyys ja semmoinen käytännöllisyys, ajattelen, että aika lähellä suomalaista muotokieltä ja sit semmoista jotenkin, siis tämähän varmaan nyt tämä mun mielipide ehkä sekoittaa joitakin ihmisiä, mutta mun mielestä meillä on ollut Suomessa semmoinen aika kramppimainen kliinisen suunnittelun ajatus, että kaikki rönsyt pois. Mm. Ja ollaan haluttu olla niin moderneja, että kyllä, muu maailma näkee meitä edistyksellisenä kansana, koska meillä on kansakuntana vähän ehkä heikko itsetunto. No ehkä ainakin ollut. Joo. Ja kyllä mä siis uskon, että tämäkin aika pitkälle on ehkä just siitä niin kuin, tavallaan historiasta ja niistä lähtökohdista, mitkä on ollut. Mutta se on jännä, että tekisikö se koristeellisuus vielä niin kuin, enemmänkin tuloaan suomalaiseen muotoiluun. Olisi se hieno nähdä. Joo, olisi. Ja kun ajattelee sitä lasimuotoiluakin, niin siinäkin on hyvin erilainen ote Ruotsissa ja Suomessa. Se on aika jännä. Joo, se tuntuu, että se näkyy niinku ihan kaikilla aloilla. Mm. Mutta tosi mielenkiintoista. Ja en mä nyt ainakaan sitä hirveästi viemässä kohti koristeellisempaa suuntaan. No en mä nyt oikein tiedä. Kyllä mun mielestä tämä on aika koristeellinen, kaikki ne palmikoineet. No tavallaan, mutta sitten ei kuitenkaan. Mm. Tässä on vähän arkkitehtoonisia struktuureja ja myöskin näitä mehiläiskennoja, vai miksi niitä kutsutaan? Honeybeecombs. Just niin. Honeycombs. Joo, arkkitehtuurin lähtökohta. Mä oon nyt neulonut tänne mun omia hiuksiakin. Tämä kestää varmaan ikuisuudesta. Joo, se on sitten kyllä. Musta tuntuu, että munkin neuleet on puoliksi mun hiuksia, puoliksi sitä lankaa ja loput eläinten karvoja. Sähän oot saavuttanut ainakin mun mielestä ja aika monenkin mun mielestä todella paljon sun neulesuunnitteluuralla. Onko sulla jotain semmoista haavetta, mitä vielä tavoittelet?
Siis, mitä sä voit paljastaa? No on, vaan siis, mitähän tämän nyt muotoilisi. Ehkä siis, musta on tosi hienoa ensinnäkin, että on ollut mahdollista tavallaan nyt yli 10 vuotta tehdä tätä niin kuin työkseen. Silleen, että sillä on nyt kuitenkin elätetty perhettäkin. Niin se on tosi, tosi huikeeta ja hienoa. Ja myös niin kuin, kiitos niille kaikille. Sulle oot ostanut ohjeita ja mahdollistanut sen, koska onhan tämä nyt kuitenkin lähtöisin niin silleen ruohonjuuritasolta. Mikä sai sinut uskaltamaan heittäytyä yrittäjäksi ja se koko ajan? Se ei tuntunut silloin mitenkään hirmu isolta askeleelta. Ja sitten se oli vähän sellainen, että no kokeillaan. Mm-hmm. Mä elin muutenkin vähän sellaista, että en mä tiedä, mitä musta tulee tai mitä tästä tulee tai mitä mä teen isona tai mitään. Se ei tule muuttumaan. niin sitten se kynnys oli aika matala. Mm-hmm. Ja sitten se on uskomattoman hienoa, miten se on kantanut niin kuin tähän pisteeseen. Mm-hmm. Mutta kyllä mä toivon, että mä pystyisin jatkamaan tätä. Musta tuntuu, että kaikki se, mitä mulla on annettavaa, niin se ei ole vielä se ei ole vielä ulkona. Mm-hmm. Niin musta olisi ihanaa, että sit joskus voisi katsoa taaksepäin ja näkisi niin kuin sellaisen pitkän uran. Niin se on ehkä se mun suurin unelma, koska mä oon kuitenkin päässyt tekemään niin monia yhteistyöprojekteja ja lehdissä. Ja mä oon päässyt tekemään kirjoja, mitkä on niin kuin aina ollut semmosia omia isoja projekteja. Niin superkiitollinen kaikista niistä kokemuksista. Mitä sä ylläpidät sitten jaksamista ja semmoista hyvää virettä? Koska se on nyt se graalin malja, mitä kaikki tavoittelee, hyvinvointi omassa elämässä ja näin päin pois. Koska kuitenkin se yksin tekeminen on aika vaativaa. Se ehkä se ajankäyttö on se, varmaan mun niin kuin aika monen muunkin se niin kuin suurin kompastus. Kivi tässä kaikessa, kun on rajalliset tunnit vuorokaudessa. Ja ikuinen optimisti ei koskaan usko, että eikö mukaan ehtisi. Sä et tiedäkään, miten hyvältä se tuntuu kuulla toisen suusta tuo. Joo, Niin kyllä siis siis ihan selvästi semmoinen tasapaino, että pitää olla myös jotain muuta kuin työ. Mm. Niin kuin ykkösasia. Mm. ja on ne läheiset ihmiset, joiden kanssa voisit oikeasti. Ihminen tarvitsee vaan niin kuin ihmisiä, toisia ihmisiä ympärille. Ei kukaan toimi tyhjiössä. Ja varsinkin sit huomaa, kun oot tälläkin toimistolla aika paljon yksin, niin pitää päästä ihmisten joukkoon. Tiedän. Mä oon aika usein tai useimmiten yksin siellä mun värjäämyssäni ja purran ja pahdan ja pohdiskelen ja mietin. Ja kyllä siinä välillä tulee semmoisia ajatuksia, että mahtaako joku tykätä tästä, että ei toi nyt ole ihan semmoinen. Että jotenkin kun sä oot ikinä kosketuksissa niihin ihmisiin, jotka sitten on ne loppukäyttäjät. Etkä välttämättä aina kuule sitä palautetta, niin se on kyllä aika hankalaa välillä. Kyllä. Etenkin silloin, kun väsyy. Niin, ja sitten tavallaan, että sit voi olla, että joskus vaikka niin kuin jossain somessa osuukin sit sellaisia vähän kriittisempiä kommentteja korvia, sit niistä ottaa itseensä ihan turhan takia. Joo. Että totta kai ei kaikki voi tykätä ensinnäkään samasta asiasta. Mm-hmm. Ja kaikilla on mielipiteitä, mutta se on jännä, miten sitten se yksikin vähän huonompi kommentti. Niin ja etenkin, jos luet sen vääränä päivänä. Just näin. Ja vääränä hetkenä. Kyllä. Niin sitten tosiaan tarvitaan ne 10 hyvää, ennen kuin sä alat uskoa, että no ehkä tämä nyt on ihan ok. Joo, eli sun kasvualusta on sen läheiset ja se, että sulla on mahdollisuus tehdä tätä täyspainoisesti. Kyllä. Joo. Ja sitten kaiken maailman urheilu. Mm. Siinä mulla olisi parantamisen varaa, kyllä. Mutta mulle se on semmoinen tasapainottavaa, että lähtee kävelemään ulos
No, sehän lasketaan. Luontoon. Kyllä, sehän on ihan parasta. Joo. Ja läheiset ja kokkailu ruoanlaitto. Ai, siinä mulla olisi parannettavaa. Siis mä en välttämättä tykkää arkikokkailusta silloin, kun on kiire ja pitäisi huomaa nyt, että oho, olisi pitänyt ruveta laittaa sitä ruokaa puoli tuntia sitten. Tai se, että sulle ei tule yhtään ideoita, koska sulla on niin paljon muuta mietittävää kuin sitä ruokaa. Mutta se, nyt kun mä oon ollut pari viikkoa lomalla, niin mä oon tehnyt muutamia semmoisia illallisia, ihan perusruokaa, mutta kun on aikaa tehdä se niin hyvin ja kokeilla sitä yhtä uutta juttua, niin se tuo mulle semmoista mielihyvää. Ja se on vähän kans sitä niin kuin tutkimista, että mihin kaikkialle se luovuus ulottuu. Joo, mun luovuus ei ulotu kokkaamisen asti mitenkään. Mutta kaikesta ei voi tykätä, eikö se nyt ole se? Ja sitten se, että mihin mulla on harvoin aikaa, että käy taidennäyttelyssä. Joo, se on musta ihanaa, että pääsee ihan oikeastaan samaan, mitä sä menet katsomaan, niin aina sieltä tulee jotain inspiraatioa mukaan. Mä kävin eilen Tamminsaaressa siinä uudessa shoppessa. Kävitkö? No, mitä tykkäsit? Siis se oli hyvin erilainen kuin mitä mä en ollut tiennyt, minkälaista näyttely siellä on. Kun mä vaan kuulin tästä ja sitä hypetettiin, niin mun heräsi uteliaisuus, että mä haluan nähdä. Mutta se oli kyllä hyvin mielenkiintoinen ja siinä kanssa käytiin vähän läpi tuota luonnon muotoja. Tämä oli niinku mun tulkinta. Se fokushan on siinä luonnon säilyttämisessä ja merien säilyttämisessä, mutta siinä oli kyllä muutama niin fantastinen juttu. Sinne täytyy lähteä, se on mun kyllä kesälistalla ollut. Mutta sitten siellä on Helen Scherfbeck. Jep. Olen nähnyt kuvissa muutamia maalauksia, ja mä en ole muistaakseni ikinä nähnyt ehkä yhden hänen maalauksistaan livenä, ja kyllähän hänellä on hyvin monimuotoinen tuotanto niin on ollut. Niin on. Se oli hieno. Että sellainen retki mullekin vielä. Toivottavasti elokuussa. Ja jos meet, niin siellä on ihana gastropubi nimeltä Ekta. Ehdottomasti. Me ollaan käyty siellä kerran. Hetken aikaa jonotettiin, mutta se tuli niin pitkä jono, niin sitten ajateltiin, että no ei, mennään johonkin muualle. Nyt ei ollut jonoa. Okei. Okay. Joo, koulut on alkamassa, niin sitten perheet ei enää käy. Mennä aivan. No, torstaipäivä ei ehkä ole niin paljon asiakkaita, mutta voin suositella. Se oli mielenkiintoinen. Hyvin, tavallaan niin kuin pieni, intiimi museo, mutta hyvin mielenkiintoinen. Joo. Ja hyvin moderni arkkitehtuuri. Niin kuin mä hetken hätkähdin, kun näin sen siellä Tammisaaren vanhassa kaupungissa. No niin kuin mun kaveri sanoi, että no, täällä on kaikki talot vähän erilaisia, että miksei tää nyt sopisi. Ja se kyllä se sopii sinne. Että semmoinen suositus. Sinne siis. Yes. No mitä suunnitelmia sulla on nyt syksy varten? No mullahan on vähän pari leiriä. Ahaa, mahdanko tietää? Mihin? Toisen tiedät ainakin täällä Suomessa. Ja sit mä oon menossa Portugaliin lokakuussa yhdelle retriitille. Ja sellaista pientä. Kyllä niitä reissujakin tänne kalenteri on taas alkanut ilmestyä. Onko se helpotus näin pandemian jälkeen vai ehditkö tottua siihen, että sä oot vain kotona? No olihan se varsinkin huomassa, niin kuin ekat reissut, niin oli aika jännittävää ja miettii, että osaanko mä ja toimiiko tää ja miten täällä nyt toimitaan ja onko mulla nyt kaikki todistukset ja sitä sun tätä. Mutta sitten aika äkkiähän se tuntuu, että se palautui siihen entiseen hyvässä ja huonossa, että onko meidän, sitäkin taas miettii, että onko nyt tarpeen sitten lennellä ympäri maapalloa. Onhan tämäkin osa sitä mun tavallaan bisneksen hiilijalanjälkeä. Mutta
ehkä kohtuudella. Mm-hmm. No, onko jotain jänniä ohjeita paitsi tämä kamelia tulossa? No, ohjeitahan on tulossa. Mulla on nyt jälleen kerran tosi pitkä sellainen lista. Mutta sehän on vaan hyvä juttu. Se on ihan hyvä. On, siis on tulossa, kunhan nyt saisin ne paperille ja testineulattua ja sitten kaikille. Niin neuleita kyllä on. Mä luulen, että tuollakin täällä on tämmöinen hyllyllinen paitoja, joista ehkä puolet on vielä julkaisematta. Että. Mielenkiintoiset näyttää. Ainakin se toiseksi on. Ylin on semmoinen, mikä nyt sai mun katseen kiinnittämään. Ehkä saa kurkata. Saa kurkata. Jossain vaiheessa. Kyllä. Mm. Mutta sitten mä tiedän, että sä oot työstänyt yhtä mun langasta. Kyllä. Mm. Ja mun pitää sanoa, että se vähän mitä mä oon kerennyt siitä neulomaan, niin jes. Se siitä on semmoinen. Tulee ihana. Joo. Ihana luksusjuttu, mikä tulee olemaan tosi käyttökelpoinen. Joo, ja vaikka se onkin niin kun neulottu sille vähän kesäisemmästä langasta, niin mä luulen, että se on kyllä sellainen neule, jota voi pitää ihan vuoden ajasta riippumatta. Mä oon samasta lankapohjasta neulonut Lady Fisherin sun ohje, mitä voin suositella lämpimästi. Ja joka kerta, kun mulla on ollut se päällä, niin sitä on kehottu niin paljon. Mä käytän sitä aika paljon niin kuin syksyisien keväisin työpaikalla, missä on todella hyvin toimiva ilmastointi, mikä ei aina välttämättä ole hyvä juttu, mutta se on just täydellinen, kun siinä on sitä silkkiä ja sitä merinoa, niin ne tasapainottaa toisiaan ja on hyvin, se on ihanaa arkena laittaa tuommoinen neule päälle. Kyllä, se on sitä hyvinvointia mun niin mielestä. Niin ja sitten kun tulee joku tiukka paikka, niin mä istun ja silitän hihaa välillä, että tää on niin ihanaa. Ja tämähän on osa mun hyvinvointia, se, että mulla on näitä mun neulejuttuja mukana. Niin mulla on yleensä joku keskeneräinen työ mukana kassissa, jotta jos jotain tapahtuu, mä joudun jossain odottamaan, niin mä otan sen esille, koska se hallitsee mun stressiä. Mm. Ja vaikka en neuloisi, niin mähän voin istua pajaamassa sitä, niin kun mä oon tätä varmaan koko haastattelun ajan pajannut tätä villapaitaa, tulevaa villapaitaa. Mutta siinä on jotain, mikä niinku auttaa siinä jotenkin asioiden käsittelyssä. Ja mä huomaan, että mä ratkaisen ongelmia paremmin, kun mä neulan vähän aikaa. Mm. Ja mitä enemmän stressiä, sitä enemmän palmikoita ja tämmöisiä, että pitää olla keskittyminen siihen. Aivan. Koska sit se vie sun ajatukset pois siitä stressaavasta asiasta. Niitä. Ja saa jotenkin hoitaa. Aivoille tilaa hoitaa se ongelma pois alta ja keksiä se ratkaisu. Tämä on se mun mielestä tämä juttu näissä käsitöissä, että annat aivoille tilaa toimia. Ja myöskin mä oon lukenut yhtä aika mielenkiintoista kirjaa, missä puhutaan myöskin siitä, että harjoittamalla käsitöitä voi harjoittaa aivoja luomaan uusia tavallaan kytkentäpolkuja, jos sulla esimerkiksi joku hermo vaurioitunut tai muuta vastaava. Mä en ole siis mikään lääketieteen alan asiantuntija, mutta tämä on mun mielestä niin huippu ja miten myöskin käsityöt voivat vähän ohjata sitä hormonituotantoa. Joo, mielenkiintoista. Joo. Ja mä toivon vielä, että mä törmään johonkin ihmiseen, joka voisi selittää kaikki nämä prosessit mulle niin, että mä ymmärrän. Niinpä. Joo. Hei, suurkiitos tästä. Kiitos. Olipa mukava juttu tuokio. Oli, kyllä. Toivottavasti ehditään leirilläkin jutella sitten. Ihan varmasti. Joo. Ja postataan sitten sieltä leiriltä jotain kivoja juttuja myöskin. Kyllä. Katsotaan, mitä syksy tuo tullessa. Just näin. Suurkiitos, Veera, että sain tulla.